Morjens, täytyy tehdä näitä videoita varastamaan, jos vaikka tulee joskus tässä näin. Vielä hinku laittaa niitä YouTubeen. Perkele mun kastlerin liha, eikä tän koko köntti oo. No vittu on. Ei. Niin mä laitoin sen kannen. Kastler. Tuoretta, paistamatonta, 100% suomalaista lihaa. 800 grammaa lihapitoisuus 100% ja porsaan lihaa 100%. Se on helvetin hyvä, niin ei tuu saattana mutilaiset syömään mun lihoja. Ei vittu, täytyy, ei saatana. Hei. Mun täytyy ruveta mun viruterävä puukko, kun mä terotin sen. Miten vaikka on yhtenäinen köntti? No on se saatana. Voi voi voi, miten sen maustaa? Leikkaamalla perkele palasiksi. On nyt mun perkele terävä puukko. Palasiks vaan ja sitten tonne. Tästä tulee tällaisia hyviä palasia. Källäsiä. Sitten mä laitan ne tonne lootaan ja sinne sitten tätä grillikastiketta, että maustuu. Mä otin ton, mikä täällä on tällainen paperia näissä laatikoissa, niin otan sen sieltä helvetin kuuseen, No, mä oon tuota muutenkin menossa roskikseen. Mun on pakko saada tänne siivoja jostain perkele. Mä en itse pysty. Mulla on niin huonossa kunnossa noin hengitystiet, että tän pitää kaikki patot hävittää ja ostaa uudet patjat ja kaikki. Sellaisia, mutta hei, moi! Mä jatkan tästä näin hommia, niin katsellaan taas joskus ehkä. Moi!